Oiko? Nyt vituttaa! Avaa! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ovi auki! Se on Osteri Ossi. pahu se tällä kertaa. Norpaantuneet tukkalat. Kiitos. Paska. Musta mies. Mistä sinä tänne tulit? Mä yritän tässä mennä vervojen sekaan juhlimaan. Mulla on velkoja. Tässä ohikulkiessani tuli mieleeni, olisikohan siitä liikaa vaivaa, jos Lainaisit. 30 euroa. Juuri niin. Sillä Mulla on velkoja. Mutta sinä olet lainannut 5 tonnia. 8 peräkkäisenä päivänä Nalle Puh. Ja sitä paitsi, minulla ei nyt tällä hetkellä ole lainkaan. Lisää rahaa. Mitä helvettiä? Musta mies. Missä? tuossa, se varmaankin piileskeli selkäsi takana. Onneksi pistäydyin löytämässä sen sinulle. Paska. Voisitko nyt kiltti antaa vai? 30 euroa. Hyvä on. Minulla oli mielessä. Musta mies. Sitä vähän pelkäsin. Mersin tuossa hypätä sillalta alas. Turha kiitellä. Oho, en kestä enää. 5 tonnia. Eipä hei. Mitä helvettiä? Oh, Osteri Ossi. se on kiva sinä. Ikävä tuottaa pettymys. Minä lienen liian tylsää seuraa. Ei ihme, että haluat muuttaa muualle. Seksi se. Ei se sinusta johdu. Enkä minä oikeastaan muuta. Teeskentele vain. Katsos, kun Puh tulee takaisin hakemaan. Lisää rahaa. Hän luulee, että minä olen. Kuussa. Miksi sinä sellaista haluat? Koska se Tekolia piivi. on minulta syönyt. Luumukiisseliä ja homoja. Pitää päästä piiloon. Hei! Seksi se. Terve Puh. Tum, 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 tum. Oh. Mitä helvettiä? Tappo melkein. Aika tavata, hyvä ystäväni. Paska. Oh. Musta mies. Hyvä Paska. on muuttamassa pois. Jep, sanoi, että häneltä syödään. Luumukiisseliä ja homoja. Oh, se on kamalaa. Seksi. Ystävälläni ei ole. Homoja. Ja Hän murehtii, etten... keskiviikkona vähän. Niinkö? Kyllä, minun täytyy saada Paska. Raukalle. Homoja. Ja silloin hänen ei tarvitsekaan muuttaa muualle.